Minä pelasin MV3, Team Deathmatchillä. Sitten huomasin, että olen huono, niinpä päätin vaihtaa Black Ops 2 heti. Sitten otin MP7, sitten meni paremmin, sitten sain Moabin. Sitten kuoli kaikki ja sain Final Killin. Sitten siirryin MV3 tietsikalla ja niin minä ovnasin kaikkia. Sitten sain MP7, sitten uusin, että tulee turpan. Sitten otin Jemin kanssa 1v1 ja minähän ovnasin sitä tanolla ja se on moro YouTube nyt ja heti.